No mönkihän on erinomainen laite esimerkiksi talvella pihanauraukseen, lumitöiden tekoon, jos on mökki. Ja sitten kun liitetään siihen peräkärri, saadaan ne puut vietyä metsästä mökille, halkaisukoneella pistettyä polttopuiksi ja oksat vielä vettyä hakettimen kautta silpuksi. Yleiseen tällaiseen hyötykäyttöön, mutta sitten jos myös tykkäät moottoriurheilusta, vähän motorsporttia harrastaa, niin onhan nämä hauskoja laitteita ihan vapaa-ajon hupikäyttöönkin. Koululaisilla nämä on tietysti kulkemiseen erittäin hyvä vaihtoehto, eli 15-vuotiaana saat tällaista traktorimallista mönkiä traktorikortilla ajaa, eli myös siihen itsenäiseen liikkumiseen nuorella, niin tämä on erittäin hyvä vaihtoehto. No suosituin mönkijämerkki on Polaris. Polaris on siitä hyvä, eli siinä on 100% automaattinen neliveto. Eli silloin kun mönkiä ei tarvi nelivetoa, niin se käyttää vaan takarenkaita, mikä on taloudellisempaa, polttoaineystävällisempää, että muutenkin ei laite rasitu niin paljon. Ja heti kun havaitsee mönkiä, että eturenkaat tarvii pitoa, takarenkaat kun sutii, niin se tajuaa heti, että nyt tarvii nelivedon päälle. Ja se kytkee sen heti saman tien päälle.